Villihevoset, osa 2. Viivi oli ratsastamassa oman poninsa kanssa Kertunkaan maneesissa. Kerttu, rauhas! No niin, mennään suusiksi. Hyvä. Rauhas. Tässä on siis Teressa. Ja Teressa siis nyt tällä hetkellä varsoo. Se on siis Tinker tämä. Siinä on sen poikaystävä Tinker. Kaikki järjestyy, mitä hätää. Kohta se tulee pihalle. Vien muuten sinut tänne puolelle. Nyt se tulee, se tulee. Jee. Viedään Tinker takaisin. Ja siinä on Tinkerberg. 3. osassa Villihevoset osa jatkuu. Selviää varsan ja villihevosten ja yhden toisen varsan mysteeri. Heippa!